siitä. Olin järjestänyt sinulle yllätysillallisen lempiravintolassasi. Illallisen jälkeen polvistuin ja kosin sinua sormuksen kanssa. Se oli hyvin romanttinen hetki. Mitä sulla oli päällä silloin? Sen mä erityisesti muistan, mutta voitko kertoa näille katsojille myöskin? Minulla oli ylläni sininen puku ja valkoinen paita. Muistatko sinä, mitä sinulla oli päälläsi? No, muistan kyllä, mutta en mä tiedä, kehtaanko mä kertoa sitä, että kun mä olin pukeutunut silloin sinä iltana, niin kun mä luulin, että me oltiin menossa naamiaisiin, niin mä olin pukeutunut sitten Peppi Pitkätossuksi. Hienoa, että olit pukeutunut Pippi Pitkätossuksi. Se sopii hyvin persoonallisuuteesi.